Joo, no mä sitoisin tuohon kolmannen aspektin, että et siis on tämä digitaalinen, sitten on fyysinen ja sitten on se sosiaalinen, että et miten sä myös sosiaalisesti luot sitä siihen. Mä luin just tosi mielenkiintoisen artikkelin, että kuinka tärkeä on ensimmäinen koulupäivä ja miten se oppilas, kun se menee sinne luokkaan, niin mitä hän näkee. Eli tota, mä, mä itse pidän siitä, että mä opetan oppilaita, että ne on neljän oppilaryhmissä tai pareittain, ja hyvin harvoin sitten tekevät, no tietenkin he tekevät myös yksin, mutta aina se lähtökohta on tämmöinen sosiaalinen oppiminen. Että jos sä ajattelet, miksi esimerkiksi murrosikäiset tulee kouluun, ne tulee kavereiden takia, ei ne tule sinne välttämättä sen koulun takia, niin meidän täytyy tavallaan hyödyntää se, että he haluaa olla yhdessä, niin miksi me voida oppia yhdessä. Eli sen luokkahuoneen, laittaminen on minusta tärkeä. Sama kun sä menet kouluihin vierailuille, niin sä näet aika nopeasti, mikä on sen koulun semmoinen henki. Sun ei tarvitse paljon keskustella, kävelet vähän, katsot, minkälaiset siellä on ne käytävät, miten oppilaat kohtaa toisensa, miten oppilaat opettajat kohtaa toisensa. Saat aika jännästi semmoista hiljasta viestiä, minkälainen on sen koulun oppimisympäristön tämmöinen positiivisuus. No sitten digitaalisesti, niin ilman muuta täytyy olla mahdollisuutta käyttää. Ja siinäkin musta on hienoa, ensimmäinen, ajattelin, että miksi aloitetaan alakoulusta, mutta mä oikeastaan ymmärrän sen nyt, koska siellä, mitä mä oon nähnyt, niin hirveän innovatiivisesti opettajat käyttää. Että voi olla, että kuva ottaa vaikka kuvaan luonnosta ja sitten menee piirtämään ja niillä on tavallaan se malli, jonka ne sitten piirtää vähän eri tyylillä. Tai sitten jossain jumpassakin, niin ne voi, voi tota no niin, laittaa rasteja eri paikkaa, jotka etitään sitten digitaalisilla niin kuin näillä avuilla. Ja, ja, ja et, et tavallaan niin kuin erilaisten näytelmien tekeminen, ja, ja, et se on niin kuin hyvin ei moninaisesti lähtenyt. Mutta et tietenkin mä nyt koko aika toivon, että se niin kuin kehittyy sitten, kun mennään sitten yläkouluun ja lukioon ja, ja, ja sitten yliopistoon, että, että me eletään kyllä mun mielestä vieläkin semmoisessa murroksessa. No sitten tämä oli niin se digitaalisuus ja sitten se, se ihan konkreettinen, mutta sitten tärkeää on myös että miten siellä oppiminen tapahtuu. Eli mä haluaisin useasti puhua näin, että on tota, niin tekemällä oppimista sosiaalista oppimista ja sitten isojen teemojen oppimista ja sitten otetaan mukaan sit tätä digitaalisuutta silloin, kun sieltä löytyy, löytyy kontenttia eli sisältöä.